Miesten salipädiliigan ottelu SPV Salpa on saatu päätökseen. SPV:lle tänään selkeä voittomaaliin 11-2. Pelaajista paikalla Salpan parhaana palkittu Petteri Salonen ja SPV:stä Jukka-Pekka Peltoarvo sekä molempien joukkueiden päävalmentajat Salpan Petri Seppinen ja SPV:ltä Tommy Koponen. Aloitetaan pelaajien kommenteilla. Petteri, pelin alku ihan hyvää teiltä. Näytti sinne ekaserässä, että olette niin kuin hommassa mukana, mutta sitten tapahtui jotakin toisessa erässä. Joo, silloin tapahtui jotakin. Eka erä oli tosiaan ihan ok ja kovasti oli kopis puhetta, että lähdetään siitä parantamaan, että sitä on varmasti parempaa. Ja toisin vähän sitten kävi, että sitten tuli vähän semmoinen kyseenalainen jäähy ja sitten me seottiin siitä ihan täysin, että fokus oli kaksi erää mun mielestä vähän väärissä asioissa, että ei se nyt niin farsi ollut kyllä. Et vähän tommonen peli, mistä oltaisiin voitu saada ihan pelikin, mutta vähän omaa hölmöyttänyt kyllä annettiin SPV:lle voitto, mutta toki vastustaja oli tänään aika paljon meitä edellä. Selvä, kiitoksia. Sitten otetaan Jukka-Pekka Peltoarvo. Niin, no aika selkeä voitto lopuksi sitten tässä sanottoman joukkueen pelistä. No kyllä se aika ehjä esitys oli silleen, että alkukaudesta on ollut silleen, että on tullut semmoisia pelejä, että on notkahduksia ja kaikkea tällaista. Että kyllä se aika ehjä peli oli mun mielestä, mikä on tärkeintä tietenkin pisteiden lisäksi. Että aika ehjä peli, kyllä. No mitä sanot teidän, näytte, että toi pallollinen peli oli tänään aika hyvä. No joo, se on alkukauden peleissä on ollut vähän silleen, että ei ole välttämättä saatu pallollista peliä niin paljon pyörimään, vaikka reeneissä on monesti näyttänytkin hyvältä. Ja silleen, että nyt saatiin vähän peliinkin sitä mukaan, sitä pallollista peliä. Että ei pelkästään reeneissä saada niitä syöttökombinaatioita ja noita. Että tosi tyytyväinen voi oikeastaan olla kentän ja joukkueen esitykseen kokonaisuudessaan. Mitä sanot tällaiseen väittämään, kun mun silmään teidän peli näyttää jotenkin aika paljon raikkaammalta kuin viime kaudella? No joo, kyllähän sitä moni on sanonut, että se näyttää raikkaammalta. Että kyllä se varmaan on uudistunut joukkue ja jonkin verran ollut vaihtuvuutta, niin varmaan tekee aika paljon siinä. Ja tosi hyvä meininki on muutenkin joukkueen sisällä ja reenessä ja tälleen. Selvä. Kyllä se on. Hyvät lähtökohdat on homma. Selvä, kiitoksia. Päästetään. Yes. Onko lehdistölle jotenkin kysyttävä pelaajille? Sulla on ainakin tänään loistava päivä, niin mistä näin huippu vielä? Joo, tänään sattu osumaan hyvin, että kova kesä on takana ja tietenkin tuntuu hyvältä, että sai onnistumisia. Ja silleen, että on alkukaudestakin ollut paikkoja jonkin verran, mutta ei ole sitten mennyt sisään välttämättä aina, että nyt meni. Ja varmaan ruokkii sitten tulevia otteluitakin, että alkaa saamaan paikoista sisään. Ja tuommoisten poikien kanssa tai miesten kanssa saa tuossa pelata, niin on hienoa kyllä. Noniin, selvä, päästetään pelaajat loppuverryttelyyn. Kiitoksia. Petri, oliko tänään niin, että vaan SPV:n kaadutti tavallaan tuohon vahvaan SPV:n pallolliseen peliin, joka oli oikeastaan se koko 60 minuuttia. Aika hyvällä tasolla. No joo, kyllä vastustaja oli meitä edellä tänään. Emme tänään rehellisesti voitosta oikein pystytty edes pelaamaan. Ensimmäinen erä, niin jotenkin me ei oltu siinäkään hereillä, vaan me pysyttiin pelissä mukana. Ja tiedettiin vastustajan vaaralliset käännöt, piti kääntää itse. Me ei saatu kääntöä viety mihinkään maaliin saakka. Ja vastustaja käänsi kuitenkin tehokkaasti. Ja niin kuin Petteri sanoi, toinen erä piti parantaa, mutta ei sieltä kyllä tänään löytynyt sitä parannusta. Ja mistä se johtuu, niin täytyy tuossa analysoida huomioon ja katsoa, että mitä sieltä löytyy. Et meidän puolustus ei ollut mitenkään tiivis, niin kuin se pitäisi olla. Vastustaja syötteli sen läpi mennen tulle. Ja vaikka se on heidän hyvyyttäkin, niin kyllä se on meidän huonouttakin. Et ei jokainen pallo voi mennä edes takaisin siitä läpi. Ja ohjaat maaliin, mistä periaatteessa haluat, teet sen maalin tyhjiin, jos haluat. Ja niin. Lopputulos on sitten taas meidän kannalta häpeällinen, että ei me voida sitä selkää nostaa, kun pitäisi alas tulla täysin loppuun saakka. Et osa taisteli loppuun ja osa jätti kesken. Ja se on ehkä se suurempi murhe tässä kuin tuo lopputulos. Joo, se ainakin pisti tosiaan silmään, että aika pitkiäkin syöttöjä lattiaa pitkin, poikkareita teidän puolustusalueella läpi, aika helpon näköisestikin. Että joo, liian helpon näköisesti, että ei tuommoinen nyt voi mennä läpi. Selvä, kiitoksia. Tommy, varmasti tietysti tyytyväinen
kahteen pisteeseen ja tyytyväinen siihen, mitä joukkue kokonaisuudessaan pelasi? Joo, kyllä. Tänäänkin eilisen tapaan niin selkeästi kuitenkin nousujohtainen esitys. Ja kaksi erää pidettiin 0-0 maalivahdin kanssa, joka ei pelannut yhtään miesten liigaottelua. Niin mun mielestä se niin kuin kertoo myös toisaalta siitä joukkueen tekemisestä, mutta myös siitä hengestä, että sinne voi nuori kaveri tulla ja onnistua siinä paikassa. Et ei ollut kuitenkaan sillä lailla helppoa, että eka erän jälkeen ei ollut mitenkään selvää, että 3-2 ohettiin, mutta siinä oli myös Salpa, niin kuin tuossa todettu, niin hyvin vielä pelissä mukana. Sitten tuosta puolustuspelaamisesta nyt tietysti hyvä viikonloppu. Oliko molemmissa peleissä kaksi päästettyä maalia. Jotenkin tuo puolustusilmekin on semmoinen, niin kuin, että pelaajien katseistakin näkee, että siellä tosissaan halutaan taistella loppuun asti. No joo, se on kyllä hieno. Meidän koko viikon teema oli tuo puolustaminen ja ollaan siihen käytetty aikaa. Tietenkin itseä vähän askarrutti, että näkyykö sitten hyökkäyspelaamisessa sitten toisaalta, mutta nyt kun uskalletaan pallon kanssa tehdä niitä asioita ja tässäkin pelissä just se, että se pelin läpivienti on monesti meillä ollut haasteellista, että ei ole sen pallon kanssa sitten maltettu ja uskallettu oikeassa suhteessa, niin nyt ne asiat on parantunut niin merkittävästi, että sitten totta kai selkeyttää puolustustakin, kun ei tule niitä menetyksiä ihan solkenaan ja missä sattuu, että monen asian summa, mutta siihen on todella tyytyväinen ja iloinen, että tämä viikko näitä asioita mentiin, niin nyt ne näkyy myös pelissä. Onko ne asiat näkynyt niin kuin treeneissä, että oletko osannut niin kuin odottaa, että näin voisi tulla käymään? No nimenomaan, että itse asiassa vähän niin päin, että tuossa alkukauden ihan ekat pelit, niin yllätyi enemmän sitä, että ei pelattukaan niin kuin treeneissä. Että nyt on peli peliltä niin saatu enemmän sitä ilmettä sinne, ja niin kuin tuossa Jukkiskin sanoi, niin treeneissä on nähty jo näitä pitkää syöttökombinaatioita ja sitten myös sitä, että se puolustuspelaaminenkin osataan hoitaa oikein. Toki tämä viikko sitten vielä erityisesti, että nyt meillä oli se teema, että me kyllä lähdettiin niin kuin rakentamaan sitä kautta, että kyllä meillä oli liikaa mennyt silti alkukauden pelissä omiin, että sillä on, niin kuin sanoin, niin iloinen ja tyytyväinen tästä. Kiitoksia. Onko kysyttävää? Otan tuon vielä erikseen. Selvä. Ei muuta kuin Salpalle oikein hyvää kotimatkaa ja molemmille joukkueille tsemppiä jatkoon.